kyllä sanoisin, että kirkkonummi on pystynyt säilyttämään sen vanhan. Ja ei vieläkään ole kaupunki. Ja kirkkonummi on niitä harvoja kuntia enää, jotka eivät ole ottaneet kaupunkititteliä itselleen. Täytyy muistaa se, että me ollaan kaksikielinen kunta. Meillä on paljon ruotsinkielisiä ja ihmisiä ja sillä lailla, että se ja heidän niin kuin vanhaa kulttuuria on täällä olemassa ja sitä kautta vanhoja ihmisten kanssa keskusteleminen on, ne tuo ihan uusia ulottuvuuksia sille, että kun on itse tullut tänne 90-luvulla Helsingistä, niin semmoista tietoa myös tämän kunnan historiasta. Koko Veikkola. Täällä on ihan tää on toimiva kyllä. Täältä löytyy kaikki, mitä niin kun arkielämässä tarvii. Ja sitten täällä on aivan ihana henki, semmoinen kylähenki. Me tykätään. Tää on semmoinen maalaishenkinen kaupunki. Täällä on niin kun, kaikki on lähellä. Semmoinen ihmisten välittömyys ja selkeästi rennompi meininki. Suure Kirkkonumme on mun kotikunta. On tänne kotiseuturakas ihminen. Kyllä se vähän sama, että täällä on tosiaan, täällä pystyy täällä kiertelle ja ajelleen pyörille ja liikkuu ympäri luonnossa. Kai se tämmönen joku. Ja on täällä palvelut tietenkin, täytyy sanoa, että täällä on aika hyvä. Täällä pystyy harrastaa paljon. Mä oon itse harrastanut lapsena lumilautailua, painia, pasunasoittoa puhalliorkesterissa. Pelannut jalkapalloa kavereiden kanssa ja tällä hetkellä mä harrastan kuntosalia ja tämän tyyppistä. Ja mitäs pojan kanssa käytiin harjoittelemaan luistelua tuossa Kirkkonummen luistelukerrassa. Kaikkea löytyy. Täällä on tuossa ihan koulun takana on semmoinen liikuntapuisto. Se on ihana. Siellä käydään usein lasten kanssa ja ihan muutenkin kävelyllä. Tämän kaverin kanssa ollaan oltu täällä kolmessa koirapuistossa. Se on mun mielestä todella hienoa, että Kirkkonummelta löytyy kokonaiset kolme koirapuistoa. Ja kaikki on hyvin rakennettuja ja varusteltuja. Sieltä löytyy kaikki. Nyt ainakin lasten kanssa niin on huomannut, että täällä on kyllä tosi lapsiystävällinen tämä meidän kylä. Että täällä on puistoja ja leikkipaikkoja ja muutenkin kaikenlaista niin kuin toimintaa lapsille järjestetään tosi kivasti. Että se on kyllä niin kuin tosi kiva ja sitten muutenkin on tämmöistä pientä ravintolaa ja lähiruokaa ja kaikkea tämmöistä, niin se on kyllä niin kuin. Ehkä mulle tärkeet niin kuin tällaisena kirkkonummelaisena perheenisänä on se, että mä pääsen tässä täällä kasvattamaan mun omat lapset siellä, missä mä oon itse kasvanut siinä maisemissa ja miljöissä. Mä muistan tätä mun lapsuutta ja nuoruutta tosi lämmöllä ja se merkitsee mulle tosi paljon, että mä pystyn täällä samoissa huudeissa kasvattaa mun lapseni. Maanviljelysalueilla, niin täällä on myöskin tämä maanviljelyn seuraaminen. Että vuoden ajat nähdään niin monella eri tavalla. Ja sitä paitsi nykyään täällä Hilassakin on sitä eläintenpitoa, kotieläinten pitoa, on lampaita, on hevosia ja on vähän koiriakin ja kissoja tietenkin. Ja kaikki tämä tekee tämän eläväksi. Kuitenkin niin Kirkkonummellahan on myöskin kaikki tämä moderniin yhteiskuntaan kuuluva. Tässähän täältä kodistani voi nähdä vilauksen tuolta Tavastfjärdenistä ja Porkkalan niemeä kohti. Mutta sitten tuo avomeri. Ja kaikki kaunis, mitä siellä, kun tätä nyt keskustelua käydään. Edellisenä päivänä olin juuri tuolla Kalbordanilla katselemassa hylkeitä. Mä tiedän, että kalastajat niitä inhoaa, mutta kyllähän ne ovat aivan ihanan uskomattoman suloisia, kun niitä näkee siellä. Ja kaikki nämä muutkin meidän saaremme. Sommaryöna, jotka ovat suljettuja aina tuonne 1.8. asti, ovat lintujen pesimispaikkoja. Minusta tämä on sitä, jossa mä tunnen niin kuin suomalaisen ihmisen vapauden. Sitten
voi miettiä ikäviä asioita jossakin muualla. Toi Lamminjärvi, mä itse asun sen rannalla niin sanotusti, niin se on kyllä ehkä ja sen ympäristö. Ja sitten ihanat varelma- ja mustikkamaastot täällä. Se on aika kivaa. Lempipaikkaa. Jaa, Nuuksion metsät. Se on lempipaikka. Ehkä se on tuo luonto, että se on niin lähellä tässä. Sitten on nämä meri, Kantvikin alue, Upiniemi ja Porkkala ja Linloa. Ulkoilemassa käydään tuolla, sanotaan, Linlossa aika paljon ja Kopparneisiin. Sitten meillä tästä Ravassista pääsee puoli kilsaa tuohon suuntaan, niin pääsee polkuja pitkin kävelee Vaipalle ja siitä sitten Meikolle. Tai se Vaipo ja Meiko erämaja. Siellähän pääsee dallaamaan varmaan 20 kilsaa yhtä mittaa, ettei tule yhtään taloa eikä mitään inkooseen asti. Tykkään ulkoilualueista, mitä on täällä, kun meillä on kotona koiria, mulla ja mun äitilläni. Tykkään niiden kanssa mennä sinne. No toi Linlo on luonnonsuojelualue, on ihan uskomattoman hieno paikka. Ja Porkkalaniemi tietenkin, että luonto on lähellä sydäntä, niin täällä sitä löytyy kyllä. Et se on ehkä hienointa Kirkkonummessa. Onhan tästähän lähtee, tuossa on pururadat ja kaikki. Et siellä on hyvä liikkuu ja sitten jos haluaa, niin menee Kaisan myötä, niin pääsee Nuuksion mettiin. Ja... Tällä luontoa lähellä, niin se on tärkeä ja hyvä asia mulle ja meidän perheelle sitten. Mä näkisin, että Kirkkonummin parhaimmillaan on se, että täällä on niin ihana luonto. Täällä on mahdollisuus merenrantoihin, järvenrantoihin, metsiin. Kyllä siinä näkee kaikkea. Nyt mä oon nähnyt vähän aikaa sitten ketun ja jopa näädän. Hirven on nähnyt viime viikolla. Peuroja näen melkein joka päivä. Ja täällä on paljon semmoista luontoa, mikä ei varmasti näy ihan joka paikassa. Mutta no, tämä on kotikunta jo. No kyllä se tässä vaiheessa tuntuu ihan hullulta muuttaa jonnekin. Ei tämä mitään sellaista ole, mitä pitäisi muuttaa pois. Se on mun mielestä ollut parasta, että mä olen kerran palasin Helsinkiin ja olen taas tullut takaisin tänne Kirkkonummelle, että joku semmoinen vaan tänne vetää. Että me ollaan paremmalla tavalla maaseutua. Kirkkonummalaisille, että olkaa ylpeitä siitä, missä asutte ja rakastakaa Kirkkonummea. Tämä on hieno paikka. Täällä on hyvä ihmisen elää ja kasvattaa perheen.